Mä olen kaikille vaan tuhoa, kuolemaa, tuskaa, pimeyttä. Se lähti varmaan, tiedätkö, niin silloin aikanaan, kun mä ensin kuuntelin Kissia ja Waspia, tämmösiä heavy-bändejä. Sen jälkeen mä olen kuuntelut Slayeria ja vanhaa testamenttia. Ja Dark Angel, tämmösiä vanhoja bändejä. Ja sitten mä tutustuin yhteen kaveriin. Sitten mä alan kuuntelemaan silloin Butthurtia, tiedätkö, Celtic Frost, niin se oli vaan, että vittu, fuck ass, saatana, sen jälkeen sitten lähti. Että tässä on mun juttu. No omalta osalta niin black metal varmaan konkretisoitu tuossa Venomin black metal-levin myötä, yllätys, yllätys. Vaasasta kun on kotoisin, niin tuli Uumasta haettu kaikki levyt silloin aikanaan. Ja Ruotsin puolta sattui hyllystä silmiin sitten tällainen komia levyn kanssa, missä oli pentagrammi, vuohta ja muuta. Ja kovasti mietti, että mitähän tämä We Drink the Vomit of the Priest ja muu meinaa siinä. Että kun ihan kumminkaan 11-vuotiaana ollut englannin sanasto niin hyvin hallussa siinä vaiheessa. Oli niin jyrkän oloinen levy, että piti kumminkin ottaa mukaan. Tämä oli joku Venomin video tai jostain kaapelikanavilta silloin tulla, että ei ollut ihan vieras bändi. Mutta se oli se ensimmäinen varsinainen esittely tähän aiheeseen, että sen jälkeen sitten tuli kaivattu syvemmälle Bathorvia. King Diamondin, Merciful Fate ja muiden myötä, mutta Venom on oikeastaan se ensimmäinen. Joo, ihan pienestä iästä lähtien, kun on alkanut ymmärtää uskon asioita, tai tarkemmin sanottuna, kun niitä on mulle tyrkytetty kovasti kristillisessä kodissa, niin saatana on ollut aina kiehtova hahmo, vaikkei sitä niin kuin silloin ymmärtänyt muuta kuin semmoisena niin kuin satuna tai koko kristillistä tarinaa, mutta aina tämmöinen kristillisissä tarinoissa saatana, demoninen riivaus, kaikki tämmöiset oli hirveän kiehtovia, pienenä kaikki tämmöiset kauhutarinat, no vieläkin tietysti kaikki kauhuelokuvat, kauhutarinat, yliluonnollinen, kaikki tämmöinen on ollut kiehtovaa. Black metalliin törmäsin ehkä niin kuin Merciful Fatein ja Venomin kautta alun perin. Pitkälle sama Venomista, Butthurtiin, Blasphemyyn, Behrittiin, Samaeliin, niin poispäin, että Norjan hommat tuli myöhemmin, että itse saattaa se Venom oli sillä lailla, että tavallaan tiedosta noissa asioiden tuollaista, että on toinen puoli. Sitten tiedosti se ja se oli heti, että tämä on se mun juttu. Ja jotenkin tykkäsin niistä 80-90-luvun vaihteen jutusta siinä mielessä, että se ei ollut musiikki, mikä määritteli, vaan aate tuon asian. Nykyään se tuntuu, että se on muuttunut, että se on mukamassa tietynlainen genre, vaikka se on nimenomaan se aate, mikä määrittelee. Bändi oli Genital Masticator niminen Gore Grind-bändi, 90 vuonna perustettu, joka loppui siinä vaiheessa, kun liityin PDC:hen. Yritin niille tehdä myös vähän ton tyylisiä sanoja, mutta ei kelvannut, kun ai rippi isosia. Ja sitten se vähän jäi siitä syystä. Itsellä se ensimmäinen oma bändi oli Cartilage, death metallia. Ja siinähän pyörittiin 90-luvun alussa ja aloitettiin tosiaan death metal bändinä, mutta sekin kääntyi sitten jossain vaiheessa vähän niin kuin blackmäisen meininki, että meillä rupesi olemaan korpseja lavalla ja verta niskassa ja muuta lavashowssa ja logonkin ilmeisesti risti väärinpäin ja sanotuksi rupesi keikkoa enemmän siellä alamaailmassa ja saatanissa topikeissakin jopa, että bändi hajosi sitten oman mahdottomuutensa siihen perään heti, perusti Vinksin, joka kanssa alkaisi aika puhtana black metallin ideologin kanssa flirttailevana bändinä, tai edes flirttailevana vaan suoraan itse asiassa. Ja oikeastaan Vinksin päälle perustettiin oikein Crescent sitten, kun tavattiin Grammin kanssa. Voin sanoa, että ihan alkuajoista niin Behert oli vakava projekti. Että treenattiin tyyliin se 5 kertaa viikossa, että et silloin oli innostus kova.
kuitenkin sitä aikaa, että et black metal oli terminäkin on tavallaan niin uusi, että ei esimerkiksi lehdistä tai tämmöiset, että ei niille sanon black metal mitään. Se oli enemmän death metal, brutal death metal, ja siitä kautta sitten myöhemmin, niin että ei me pistetty tarkkaa rajaa, että onko Beherit death metal bändi vai black metal bändi, vaan me tehtiin vaan tavallaan metallia. Kuunneltiin paskaa musea ja tehtiin itse parempaa. Sanoit, että 90-luvulla oli kuitenkin sen verran pienet piirit, että yleensä ja keikkoja oli paljon harvemmin verrattuna niin kuin nykypäivään. Ja oli tavallaan monen tyylilaji, että saatte, että ensimmäinen bändi soitti ihan perus rockikeikkaa, sitten oli jotain speed thrashia siihen väliin, ja sitten saatte, että vika bändi oli sitten, että Beheritti tai Impale Nazarene, että ei siihen aikaan ollut mitenkään niin tarkko, että olisi pelkästään black metal-bändejä ollut keikkatapahtumissa. Et. Se vuosi, kun täytti 18, niin tyyli joka viikonloppu oli jossakin Norskalla, jossain päin Suomeen keikalla. Plus ei olisi usein ollut soundcheckia, plus ei ollut yleensä juomisia, että oli kiljua, sai usein palkkioksi, missä oli tämän verran hiivaa pohjalla. Ja, niin, ja pari porttikieltoa tästä luokkeessa. Niin. Aivan. Kyllä ne alkupään keikat oli aika eksoottisia, että silloin ei hirveästi valittu, että mentiin sinne, mihin kutsuttiin, että nuorisotalot, koulujumppasalit, uimahalli, jotain eteistiloja tai jotain ihan missä vaan. Et. Mä oltiin katsomassa Impen Tasarinin keikka 92 Kans of Rockissa. Mä juttelin Luttisen kanssa silloin aikanaan, Mikan kanssa. Niin sanoin, että vittu, alkaako se ottaa black metalia, vittu. Se oli mulle joku semmonen niin kuin oikeesti. Tässä on mun juttu, kun Impesarre heitti sen keikan silloin. Niin vaikka mä olin kuullut Celtic Frostia ja Bathoryä, niin sitten perustettiin bändin nimeltä Azazel. Vuodelta 1992. Mä oon ollut aina tosi musikaalinen ja mulla on ollut tarve ilmaista itteen. Ja siinä joskus teiniä puolessa välissä alkoi tuntua, että pystyy ilmaisemaan itteensä metallin kautta parhaiten. Ja siihen sitten yhdistettynä ne kiinnostuksen kohteet, mitkä oli kaikkea kiellettyä ja synkkää kohtaan, niin luonnollisesti vei sitten black metalliin, mikä oli kuitenkin sinä hetkenä ja ehkä vieläkin se äärimmäisin ilmaisukeino. Mitään muuta juuri kuunneltukaan kuin black metallia, mitä oli silloin niin kuin pinnalla itselleen, että oli just löydetty erinäisiä black metal bändi, jota Impel Nazarenen eka levyä ja Beheritin Drawing Down the Moon ja sitten niitä uusia norjalaisia, mitkä nyt silloin oli uusia kaikille nykyään klassikoita, mutta niin silloin ei oikeastaan mitään muuta edes harkittukaan, käytiin vaan tekemään sitä samaa black metallia, mitä eniten kiinnosti just silloin kuunnella. Ja ei siinä alkuun se ollut mikään suuri ideologinen lataus mukana, koska ei ollut vastako pääsemässä siihen juttuun mukaan. Siitä se sitten on kehittynyt eteenpäin. Ja käytännössä suoraan vaan hommattiin soittimet ja opeteltiin soittamaan sitä mukaan, kun pistettiin bändien kasaan. No, luonnollisesti, koska Lappeenranta on sen kokoinen paikka kuin se on, niin
täällä kaikki, jotka oli samoista asioista kiinnostuneita, niin tunsi toisensa. Ja sitten kun vuonna 1996 tehtiin Shattered Gutin Crushing the Thrones of Light -demoni, sen jälkeen Horna Shatter kuuli sitä ja tykkäsi äänestä ja kysyi, että haluaisinko liittyä bändiin. Ennen Beherittiä mä olin aika aktiivinen jo sitten tuossa tape trading-skeneessä, että kassuja vaiheltiin ja levyjä just ulkomaille pääasiassahan se tapahtui. Et parhaimpina aikoina se oli varmaan joku 20 pakettia päivässä, mitä tuli postiin. No silloin oli vapaata aikaa, että kyllä sitä tyyli varmaan joku 10 tuntia päivässä tuli pelkästään kopattu kassui. Demonauhoi, livenauhoi, treeninauhoi. Ja tavallaan sitä kautta sitten Beherritti sai aika laajasti sitten nimeäkin ja tietoisuutta sitten tavallaan skenen undergroundissa. Ja tavallaan sitten flyerit liikkui niiden kassujen mukana ja sitä kautta tuli sitten toi Cine, Fanzinet ja tämmöiset fanilehdet ja varmaan toistaista haastattelua tuli tehty pari ekan vuoden aikana, että aika paljon, silloin se oli tosi aktiivista, että silloin joutui tekemään töitä vähän se eteen, että miten se informaatio liikkuu. Nykyään se meininki just sitä, että nauhoitetaan jotain heti ensimmäisenä laittimessa joku julkaisemaan sitä. Silloin se oli vaan just sitä, että tehdään demoa ja itse kopsaillaan kassut ja kannet ja lähetellään, kelle lähetellään, jos jaksetaan tehdä mitä asiaa eteen. Silloin oli pahimmillaan niin silleen just se 90-luvun alkupuolella 250 tape treinaajaa munkaan. Ei tätä voi verrata siihen hommaan. Se oli hirveän kiehtovaa kaikki se black metal ja kaikki mitä siihen liittyi. Se oli 90-luvun alkua justiin ja oli nämä kirkon poltot ja siitä tuli dokumenttia TV:ssä ja mä otin ne kaikki innossani nauhalle, vaikkei se musiikki silleen siinä vaiheessa vielä kolahtanut silleen, mutta kaveri tykkäs kovasti ja sitä kautta niin kun olin hirveän kiinnostunut siitä. Ei mennyt siitä hyvin lyhyen ajan päästä, rupesin pääseen sisälle siihen musiikkiin ja siitä niin kun polku on jatkunut vaan entistä pimeämpänä. Koko bändi hajosi silloin aikana 95-94 ja alkoi soittaa punkkia, niin muut idiootit asellissa sillä. Mikä soitti näitä satanaa siellä, niin alkoi soittaa jotain fucking punkkia. Mitä vittu mä vihaan punkkia! Niin mä en voi saatana semmoista ymmärtää oikeesti, että mitä tommoista vitun pelleilyä. Et voidaan sanoa, että 90-luvun alussa levyjen soundi oli se, mikä nyt sattui vaan tulemaan ja niistä tuli hyviä. Sen takia, että olosuhteet oli ne. Sitten kun olosuhteet parani, levyt kävi tulemaan aika kehnoiksi isolta osalta. Mutta sitten jossain vaiheessa oli sellainen tietoinen valinta monella bändillä, että soundi ja musiikki kuvastaa sitä näkemystä, mikä siinä on. Niin sen on oltava karkea, tietoisesti karkea ja primitiivinen ja raju, että se pystyy kuvastamaan paremmalla tavalla, mitä tuommoinen ehkä kaupalliseksi mielletty hienompi rock soundi, mitä sitten moni bändi oli ajamassa. Rupesi vituuttamaan kaikki jätket, kun ne osannut tehdä hyvin riffejä, rupesi itse soittaa kitaraa, vaikka ne on yhtään soittaa. Ihan sen takia, että en löytänyt semmoisia ihmisiä, kenen kanssa pystyisi tekemään black metallia. Niin sitten pisti Goldmoonin pystyy ihan niin kuin rupesi itsekseen tekemään. Setan Quartermasterin ehkä kantavin idea oli alussa se, että halusi uudelleen määrittää sen, miten vakava black metal voi oikeasti olla ideologisella tasolla ja miten niinku kenenkään ei tarvitse tyytyä siihen, että black metal on vaan sitä, mitä jotkut isot levyyhtiöt, jotka siihen aikaan alkoivat tarraamaan bändeihin ja kaupallisesti väärällä tavalla sitä ilmaisun muotoa, niin se oli ehkä yksi niitä suurempia kulmakiviä, että sai uudelleen lanseerattua sen tietyn ideologisen kontekstin siihen silleen, ettei black metal vesittyisi.
luovuus ja henkilökohtainen ideologia, millä ei ole sinänsä väliä, että onko mikä on yleisömäärä tai mikä on levyjen levikki. Ja siinä ehkä sitten omalla kohdalla voi sanoa, että ehkä nuorempana oli vielä se, että sitä piti jossain määrin alleviivata, että nimenomaan oltiin epäkaupallisia nimenomaan tämmöistä henkilökohtaista ja pienmuotoista. Mut sanotaan, että siinä vaiheessa oikeastaan, kun on jo suhteellisen isoja distroja, suhteellisen isoja lafkoja, niin ei voida puhua sinänsä ihan aidosta undergroundista siinä mielessä, että sen tietäisi oikeasti vaan pienen piirin jätket ja tytöt. Mutta se, että sä oot tuolla valtavirran rajamailla ja tuot sanomaan julki, se tarkoittaa, että sulla on niitä nuoria, uusia käännynnäisiä tähän, jotka pystyisi niinku kyseenalaistamaan sen totuuden, mitä niinku valtiovalta ja yleinen tämä normisto sulle pumppaa. Niin sen tähden mun mielestä melkeinpä on velvollisuus olla tuolla ulkona ja tuoda julkista sanomaa. Et ehkä en sano, että mikään niinku porttiteoria tai kynnysteoria, vaan siellä voi olla mun mielestä housuja tavallakin suoraan niinku ihmisten naama edessä. Että se on kivisempi tie kuin se, että pysyisit undergroundissa. Mun mielestä se on suhteellisen helppo oikeastaan olla tavallaan haastamatta koskaan. Että jos sä oot suljetussa piirissä, kaikki tuntee sut ja teet uuden julkaisun toisessa perään, niin jee, hyvä meininki. Kukaan koskaan edes kyseenalaista eikä joudu haastatuksi millään tavalla. Mutta sitten kun sä meet sinne, niin sut haastaa paitsi omien joukosta, myös niin kun sieltä valtavirrasta, niin sitten joutuu asettaa itsensä tämän ristitulleen ja aina kovimmassa painessa hioutuu parhaimmat timantit, että siinä mielessä niin kun itsellä on usko siihen, että kansi käydä heittäisi kaikki peliin niin sanokseen. Harha luulo, että pitäisi tehdä kompromisseja sitten taas sen takia, että voisi saada suurempaa niin kun näkyvyyttä tai vaikutusta ihmisiin, niin se on täysin niin kun valheellista, koska monet bändit on jo todistanut nyt sen, että ei tarvita kymmeniäkään tuhansia levyjen myyntiä sitä, että sinun tarvitsee tehdä yhtään kompromissia tai yhtään kirtaa pyytää anteeksi keneltäkään, mitä sä sanot, vaan kun sä tarpeeksi kauan painat, niin ei se vaadi sitä, että sun pitää antaa periksi, vaan kyllä se muu maailma antaa periksi ennemmin. Synkkä energia, mystisyys, vaarallisuus ja lähinnä se energia. Saatanallisuus on se peruslähtökohta, mistä liikutaan. Vapautta, oman polun kulkemista. Saatana on saatana, se on niinku ultimaattinen paha. Se on tietysti aina se ylimmäinen. Okkultismin allehan voi laittaa hirveän monenlaisia maailmankuvia, missä on monenlaista etiikkaa ja monenlaista filosofiaa ja näin. Ja mun kirjoissa okkultismi on usein niin kuin satanismin kautta käsitelty ja sen takia, että mun mielestä semmoisen on ollut kova tarve. Asiat, jotka menee liian kauas siitä saatanallisesta lähtökohdasta, ja silloin kun se unohdetaan kokonaan ja keskitytään johonkin ihan muuhun, niin silloin mun mielestä puhutaan sitten jostain muusta metallista kuin black metallista, joka niin kuin black metal on määritelmä sitä, että se on saatanallista metallia. Mä olen hirveän kiinnostunut okkultismista ja kuoleman tarkoituksesta ja tämmöisestä pimeämmästä puolesta. Sitä kautta on lähtenyt tavallaan etsimään niitä vastauksia siihen yleensäkin elollisen olemassaoloon ja tarkoitukseen. Ja parhaimmat vastaukset sitten tuli tuolta buddhalaisuudesta ja Tiibetin buddhalaisuudesta ja sieltä Tiibetin kuolleiden kirjan kautta löytyi uusi näkökulma tavallaan tarkastella sitten tiettyjä tapahtumia, mitä elämässä tulee vastaan. Jos sitäkin miettii, että mitä black metal on, niin onhan monille ihmisille se on ihan siis niin erilaisia asioita, että toisille se saattaa olla justiinsa pelkästään tätä goat metal-osastoa, ja toisille se saattaa olla justiinsa lähempänä jotain tämmöistä luontomystiikkaa ja kaikkea siihen liitoksissa olevaa, että kyllä mä näkisin sen
näkisin tosiaan mieluummin rikkautena tämän, että siinä tosiaan siinä samassa kentässä pystyy operoimaan justiinsa nämä tällaiset yhtyeet, jotka nojaa pidemmän päälle vaikka siihen oman kansan historiaa ja kaikkeen siihen liittyvää. Ja sitten tosiaan nämä, jotka pohjaa tosiaan sitten enempi tähän ehkä perinteisiin black metal -teemoihin. Mä en ole ikinä ollut sitä niin sanotusti Venom-koulukuntaa, että pelkästään metallia ja sitä, että käytetään saatanaa vaan metaforana jollekin tämmöiselle niin kuin rock'n'roll-jumalalle. Et mulla se on aina ollut, mä pyrin saamaan jotain muuta irti siitä kuin pelkästään sen nyrkin puimisen ja tukaa heiluttamisen. Kyllä musta tuntuu, että black metalin kohdalla varmasti on olemassa hirvittävän paljon ihmisiä, jotka on tosi vakavissaan. Antes me ruhem kuti pet, ne maat saa ef.
yhteenvedon ehkä siitä, mitä se niin kuin on, niin kyllä se suomalaista kansallisromanttista mitologiaa, suomalaiseen mitologiaan pohjautuvaa musiikkia. Juutalaiset, nehän yrittää hallita koko maailmaa kaikkien yhtiöiden kautta ja muslimit sitten yrittää räjäytellä vittu koko maapalloa. Ne on vähän konkreettisempia uhkia nykyään kuin kristiusko. No, totta kai siis aina on paikkansa sillekin taistelulle sitä vastaan. Ja no, kirkko on omalla osallaan esimerkiksi edesauttaa justiinsa monikulttuurisuutta ja muita arvoja, jotka ei niinku ole hyviä. Että kyllä siinä sitä pahaa on edelleen siinä kristinuskossa, mutta siltikin mä näkisin asiaa niin, että mieluummin mä rintamalla olisin kristityn suomalaisen rinnalla taistelemassa muslimeita vastaan, kun päinvastoin esimerkiksi. Tää asti on ollut niinku lähinnä niinku antikristillinen asenne, nyt on niinku antiuskonnollinen niinku juutalaisia ja vittu islamisteja varsinkin. Islamin uskonto, se on ihan perseestä. Siis se on ihan jumalauta, nehän tappelee keskenään sillä koko ajan. Ihan perkele, vitu ählämit, saatana. Tappakoon toisensa. Se ei mua kiinnosta vittu pätkääkään. Saatana, vittu nussikoo, saatana äitiänsä ja mummoa, vittu. Kyllähän se on jännä silleen, kun lasten kanssa kauppaan meet ja ensimmäisenä näkee aamulehden etusivuutisena, että arjalaishenkiset tahot järjestävät Tampereelle kyseenalaisia ryhmiä esiintymään, niin kyllähän se tavallaan niin kuin ihan hyvältä tuntuu sellaistakin lukea välillä lehdestä. Joo, kyllähän siinä sanotaan näin, että ne ongelmat oli oikeasti loppujen lopuksi tosi pieniä, että ei semmoista, esimerkiksi jos mietitään tätä Antifa-pelleporukkaa, niin eihän siellä kukaan tee mitään. Siis nehän on porukkaa, joka istuu tietokoneella ja uhoaa siitä, että se, että lähetellään jotain uhkailusähköposteja vaikka kyseiseen baariin, missä tapahtuma oli, ja netissä vouhotetaan, että lähdetään porukalla sinne vetämään turpaan tyyppejä, ja sitten mitään ei tapahdu kuitenkaan. Siis kaikki kulminoutui niihin muutamaan sähköpostiin, ja sitten tähän, että estetään se tapahtuma sillä, että uhkaillaan. Siellä on jotkut sanotuksia jotain niin kuin saatanan palvontaa ja sitten luonnon palvontaa tällä, mutta nämä, mitkä näihin kansansosialismiin tai tällaiseen liitetään, niin en näe ne mitenkään poliittisen sanotuksen missä, niin ne on vaan ihan niin kuin arkipäivästä kirjoitettu. Mikä niinku on vitun väärin täällä. Ja sitten semmosia asioita, mitä sanoo suora, niin sitten on jotkut saatana hipit vittu vinkumassa. Että ei tälleen vittu saa sanoa, että vittu jos tämmönen bändi tulee tänne ja tänne soittamaan, niin poltetaan koko mesta. Ei semmonen hysteria hämmästytä mut oikeastaan millään tavalla, että ihmiset ei pysty käsittämään sitä ja
se on oikeastaan se yksi harvoista asioista, millä niin kuin pahuus todellakin näyttää kasvonsa vielä ihmisille ja mitä ihmiset pelkää ja mitä niin kuin kavahtaa. Minkä takia sellaiset ei pitäisi koskaan sellaiset symboleista koskaan luopua black metalissa, vaan niihin pitäisi tarttua just voimakkaammin, koska se on mitä ihmiset pelkää ja se alleviiva ja uudelleen herättää henkiin sen, mikä black metalissa pitäisi olla vieläkin muidenkin sen teemojen kautta, se voima ja se niinku, mikä tekee siitä jotain. Peräänkuuluttaisin, että ei sotkettas politiikkaa tähän. Jos haluaa etsiä totuutta, niin kuin mun mielestä vasemman käden tielläkin hyvin olennainen asia on siinä, että pyritään näkemään maailma semmoisena kuin se on, niin silloin politiikka on vähän huono väline yhdistää siihen. Se on vaan se sana, mikä ihmisiä närästää, mutta se, että sisältö oikeasti black metalissa on poliittinen, halusit sitä vai ei. Pahin virhe, minkä voi tehdä, on, että alkaa nöyrtyä sille paineelle, että black metal bändit ei saisi laulaa niistä aiheista, mistä ne haluaa laulaa, tai käyttää niitä symboleita, mitä ne haluaa käyttää. Sitten bändit alkaa murtua sen paineen alla ja aletaan tehdä ihan vittu lapsellisia lausuntoja siitä, että miten ei olla poliittisia bändejä ja miten ei olla sitä ja tätä. Vaikka itsessään ne lausunnot jo on niin poliittisia, että loppujen lopuksi ne bändit just, jotka alkaa pyytelemään anteeksi ja selittelemään, niin nehän niitä poliitikkoja siinä just onkin. Soita black metallis jollekin vittu maistussa, niin painuko vittu. No ei meitä olla mitään vitun hautakiviä potkimassa. Kolme sitäkin tehty. Ei mä oon tehnyt, sä oot. No voi vittu. Mulla ärsytti silleen, että tehdä promotuotteena esimerkiksi silleen, että kään teepaidat ja tälleen näin niin kuin ihan jees, mutta kun tää alkaa tulemaan verkkaria ja lippahattua. Perkele laitetaan pikkusen paremmaksi, että vitu, laitetaan vitu ihmisen luita, missä on painettu Paratromi-logoja. No, sehän nyt ei ollut kauhean iso projekti. Niitä on niin harvassa, kyllähän niitä voi niitä hautausmaita kaivella, mutta siitä joutuu helvetin helposti syynteeseen, kun niitä löytyy. No joo, mulla oli semmoinen nimeltä mainitsematon kaveri, niin kuin tuolla siviilipalveluksessa niin kuin seurakunnalle, ja se ajeli nurmikkoja silleen. Ja nehän nousee roudan mukana ne luut, niin aina karahti sille kone kiinni luuhun ja oo sovalle. niitä luita oli aika paljon ja niitähän minä käytin niin silloin alussa niin rumpukapuloina. No kyllä sanoisin, että melkein kaikilla suomen skenessä, jotka on pidempään ollut, niin on tavallaan tai toisaan rikosrekisteri olemassa. No mistä tuomittu? No aina, mutta kiinni on jäänyt, niin kirkkoa vastustettiin, 166 V kaadettiin siitä nurriiteita. Mä oon kristikunnan vastaan, niin kyllähän mä totta kai haluaisin, että kirkko palaisi. Mutta se on Suomessa niin helvetin vaikeita. Ymmärtääkseni, niin kirkon polttamisesta voi saada paljon pahemmat tuomiot kuin jostain ihmisen pahoinpitelystä, jopa niin kuin lapsen pahoinpitelystä, raiskauksesta. Se on niin kuin jotain ihan niin kuin järjetöntä. Nuorisolla on voimaa ja aikaa ja aktiivisia nuoria, niin kyllähän nuorelle tekevälle sattuu. Että aina välillä joku jossain roihahtaa ja jotain kaatuu. Että en mä sano, että se väärin on missään nimessä. Että. Mutta onhan se totta, että siinä on sitten sekin puoli, että siinä on tämä yhteisöllinen vaikutus sitten siihen kirkkoon. Että kyllähän, jos kirkko palaa jossain, niin sehän tuo sitä kristillistä porukkaa vaan lähemmäs toisiaan. Että en mä ole itse kirkkoja poltellut, enkä hautakiviäkään kaadellut, enkä nyt sinällään ketään kehota siihen. Mutta se, että niistä tehdään sellaisia mörköjä ja tuomitaan niitä samalla, kun yhteiskunnassakin tapahtuu niin paljon suurempaa epäoikeudenmukaisuutta, on sitten mun mielestä hyvin negatiivinen asia. Tietyllä tavasta ollaan sodassa.
miehittää uskontoa vastaan kumminkin, että onko se nyt sitten rikoksia millä mittapuulla, että jos halutaan tuota vastustaa symboleita. Että moni nuori soturi on tehnyt näitä juttuja ja mikäs siinä? Siinä aikana miekkalähetyksellä tuotu Suomeen kristiusko ja meidän vanhat uskomukset pantu kasaan, niin mun mielestä se on ihan reilu vielä nykypäivänäkin sitten, jos pienet terroristit solut pistää vastaan vähän meininkin. Et siellä on istuttu linnassa tapoyrityksestä kirkon polttoon ja hautakivien kaatoon ja se on aika semmoinen luonnollinen ilmaisumuoto ollut monelle muusikolle siinä biisien teon yhteydessä ja se on mun mielestä semmoinen, että jos ihmisellä on tarve toteuttaa itseänsä ja näkemys jostain aiheesta, niin se ei välttämättä jää pelkästään riffien tekemiseen tai lyriikan kirjoittamiseen. Se on hieno piirre mun mielestä tässä suomalaisessa black metal-skenessä ja genressä yleensäkin, että ei ole feikkejä. Hornan keikka-arvostelu oli Londonin Camdenin keikasta. Oltiin Underworldissa keikalla, niin keikka-arvostelu alkoi sanoa, että Horna ei ole varsinaisesti minun kuppi teetä, mutta meninpä katsomaan silti. Ja no, soittivathan ne hyvin ja jokainen liike näytti harkitulta, mitä lavalla, että tätä on harjoiteltu paljon. Sille, että aha. Sille, että mitä me käytiin tässä, käytiin kerran louhimassa biisit läpi silloin ennen Meksikon lähtöä ja that's it. Parikka tuli. Siellä huutti, että me myydään omaa verta yleisölle. Siellä oli kunnanhallitus pitänyt ylimääräisen kokouksen sen vuoksi, että siellä saatanan palvontaa siellä paikallisella ilopaikalla. Siellä oli muun muassa saatanan palvojat rekrytoineet joukkoihinsa uusia voimia ja myyneet omaa vertaan. Paikallislehdessä. Kahdessa kassisalissa 98 ECllä, niin silloinhan oli uskovaisin yleisössä, mutta ennen silloin tapahtumakaan reikannut yhtään mitään. Että sen jälkeen vaan sitten tuli porttikielto Lahteen koko black metal tapahtumilla kaiken kaikkiaan, koska oli vähän liikaa se ilta. Iisalmessa, semmoinen kuin helluva rock. Niin. Ne kiesi meitä käyttämästä verta siellä. Niin, että me ei saa läträtä verellä. Mä tein sen selväksi. Me ei saada läträtä verellä. Että entä jos yleisö läträ? Että eikö se ole meidän vastuulla? No ne oli silleen, että no ei tietenkään ole teidän vastuulla. Että saa yleisön vastuulla. Paljonko tästä on aikaa? Kai rikos on vaan nentunut. No niin, no meikä. Sellainen lavallinen veri impulle ja sille potkasi yleensä. Sille se on juttuja veripulle ja voi vittu, kun sitä lensi sitä verta. Se on alakerran. No niin, vittu. No niin. Se oli verinen mässi. Ja sille alakerran vittu kahvilaan paluun niin seiniä pitkin meret sille valkoiset seinät. Meni hakee kahvikuppia, että meidän pussi otti sillä pihalla. Käy hakee kahvikupin. Näin kun ne verivanat alkoi valumaan, niin kun olin tilannut vielä jonkun croissanterin, niin minä että ei vittu, eikö riittää tää ja lähi vittu hane. Kyllähän sitä ainakin nähtiin, kun oli eturivi, kaksi riviä siinä naaman veressä keikan jälkeen, että he osallistuvat ottavat vastaan kaiken. Ja kyllähän ne varmaan, no siis sanotaan, lykkää ne kasvojansa kastettavaksi. Varmaan voisi lykätä käsiä saksittavaksi, mutta en ryhtyisi siihen, vaikka lykkäisikin, että siinä voisi tulla vähän pahemmat niin kuin ihan lakitieteelliset seuraamukset. Paljon tehdään ja paljon sattuu tapahtuu ja et pääasia mun mielestä, että tehdään asioita, jotka on niinku poissa normista, poissa arkikokemuksesta ja jollain tavalla rikkoo sekä
henkilökohtaisia rajoja, genrerajoja ja myös sitten sovinnaisuuden rajoja, inhimillisyydenkin rajoja osittain. Ja tärkeintä on se, että ne tehdään. Ei se, että onko tämä oikein tai väärin, vaan pikemminkin se, että tuodaan asioita ihmisten naamaan, että ravistelee ne vähän hetkeksi silti arkiharhasta. Saa kyseenalaistaa se, että ollaanko me terveitä, kun me tehdään tällaista. Saa kyseenalaistaa ne, että onko mun järkeä kyseenalaistaa tällaista ja kaikkea muuta. Se itsellään on se motiivi pikemminkin. Tai joskus kysyy itseltäsi, että miksi teen tällaista. Ja vastaan on se, että siis koska se pitää tehdä. Ja sitten jäsen eka hankkeikka vaas oli, että mä käytin kirurgiveittää 3-15 kaksi vahingossa samaan kohtaan. Keikka vedettiin loppuun 10 tikkiä kumpaan kohtaan ja siitä saatiin levydiili. Mutta huvittavin tuossa just kyseenalaistamiseen liittyy, että ihmiset keikalla ei uskonut, että se on oikea juttu, että ne luulet, että se on teatteriveitsi. Ne ei niin kuin kyennyt uskomaan sitä, että joku voi tehdä niin. Entinen laulaja ei ollut ikinä innostunut siitä ideasta, että soitetaan Suomessa, ja aina ylipäätään nuo levyt on paremmin tuolla myyneet Keski-Euroopassa ja muualla, niin se on nyt on vaan loogista suunnata sinne sitten kaikki keikat ja muutkin. Että. Kyllähän Suomessa on vahvasti tämmöinen elitistinen näkemys siihen, että joitain bändejä vihataan automaattisesti ja pienienkin asioiden kautta voidaan niin kuin ruota vihaan jotain bändiä ja syrjiin. Ja sitten taas voi olla, että kyseinen bändi menestyy ihan hyvin ulkomailla ja ulkomaalaiset ei tiedä tästä koko asiasta mitään, mutta Suomen sisällä taas esimerkiksi, kun nyt puhutaan Asakaalista, mitä on vuosia vihattu ja syrjitty, mutta joka sitten ulkomailla nauttii suuresta suosiosta, niin kyllähän täällä semmoinen kova elitismi on päällä. Mun nähdäkseni meillä on tärkeämpiäkin vihollisia, ketä vastaan sotia eikä toisiamme, että vaikka keinot ja näkökannat hieman eriää toisistaan, niin loppupeleissä kumminkin tavoite on aina sama, että jos se ei olisi, niin tokko mä olisin jaksanut tehdä tätä helvetti liki 20 vuotta kohta, niin Black Metal on sotaa bändien kesken ja sun itses kanssa ja tätä maailmaa vastaan ja sota on muutosta ja ilman muutosta ei ole mitään järkeä enää jatkaa mihinkään. Ja sota määrittää meidän elämää. Edelleen Suomen kansakuntaa se määrittää ja se määrittää meidän jokaisen elämää. Kyllä mä sen myönnän, että suomalaisella Black Metal -bändillä on oma saunissa kyllä, että niin kuin verta ulkomalaisiin, että kyllä siinä on jotain semmoista. Mä en laittaisi sitä suomalaisuutta pelkästään, että se kuulisi metallissa, vaan se kuulee myös teknossa ja tota, konemusiikissa myös on semmoinen tietty suomi-leima. Se on snadisti semmoista mielipuolista ja kohkaamista. Ja kyllähän sekin puhuu puolestaan, kun katsoo monien keski-eurooppalaisten lafkojen niin kuin rostereita, niin siellä on hyvin paljon suomalaista bändiä, että ainakin paljon enemmän kuin mitä täällä päässä on Keski-Euroopasta bändejä, että on siinä ihan selvä ero. Jos otetaan vertailukohdaksi tuo Englanti, missä itsellä on hyvin paljon tuttuja siellä, ja jos katsotaan, kumonta miljoonaa asukasta siinä maassa nyt on, jos pelkästään Suur-Lontoon alueella on 11 miljoonaa, niin sitten katsotaan taas, että niillä on hyvin vähän bändejä siellä. Sitten Suomessa taas meillä on 5 miljoonainen kansa vähän reilu ja bändejä on vaikka millään mitalla. Monessa muussa maassa on olemassa semmosia, että tiettyä aikaa tuli NSBM, tiettyä aikaa tuli uskonnollista black metallia, tiettyä aikaa tuli huumehourusta jotain dekadenssia. Ja Suomessa taas on enemmän ollut semmonen jalat maassa, ollaan mitä ollaan asenne, joka ehkä omiaan alleviimaamaan sitä, että bändit on tosissaan sen kanssa mitä ne on. Eikä ne lähe mukaan semmoisiin hölmöilyihin, mitä on monessa muussa maassa. Että kun joku tekee jotain ja menestyy, kaikki muut tekee perässä, vaan täällä on ehkä bändit ollut semmoisia, mitä ne on. Ja täällä on olemassa semmoista vaihtelua sekä musiikillisesti että näkemyksen puolesta. Mutta se tinkimättömyys
on ehkä yhteinen tekijä. On sitä tullut kaikennäköisiä töitä elämässä kokeiltua, että kyllä tämä ainakin tällä hetkellä mulle on se kaikista järjellisin homma, koska mä tuun tällä toimeen ja saan tehdä sitä, mitä mä haluan ja mulla ei ole pomoa kertomassa, että mitä pitää tehdä ja milloin pitää olla missäkin. Et siinä mielessä joo, mutta kyllä mä sanoin, että kyllä sen elannon saa tietysti helpommallakin, että ei tämä niinku helpoin systeemi ole, mutta ainakin saa tehdä sitä, mitä haluaa ja se on mulle tärkeintä. Hyvät tuotteet liikkuu edelleen, että onneksi tähän ei ole ihan niin paljon se internet-latailu sun muu tällainen oheistoiminta ei ole vaikuttanut niin paljon, että vaikea sanoa, että jos heavy ja metalli jossain vaiheessa alkaa menettää yleisesti ottaen suosiotaan, niin minkä verran se sitten heijastuu, sanotaan niin kuin black metal-porukoissa. Väittäisin, että se jonkun verran heijastuu, mutta että minkä verran, niin siihen on paha sanoa. Mutta kyllä mä näkisin, että tämä vielä tästä jonkun verran kasvaa. Tällaista tarjontaa on ehkä vähän liikaakin. Että sieltä on vaikea löytää kenekään kaikkea, mikä on oikeasti edes hyvää enää. Jotenkin tuntuu, että puuttuu semmoinen terve kritiikki. Joskus sekin tulee päättymään ja kyllä mä sanoisin, että tämmöisen huipentuman jälkeen, mitä tässä on viimeiset pari vuottakin ollut, niin se laskusuhdanne saattaa olla ihan paikallaankin. Sen ainakin pystyy sanomaan, että ei tämä mikään kuolema luonnonvaralle. Että selkeästi on sitä, no minnekään se liekki katoaisi, kyllä se palaa niin kuin loputon kehennan liekki. Mun mielestä nyt niin kuin tänä päivänä Suomi black metal on ihan helvetin vahvoin. Traagista tai surullista, mitä liian, niin naisen paikka on monesti black metal -porukoissa olla se groupie, se seuraaja, se kuka ehkä ostaa levyjä hengalle niiden jätkäkavereiden kanssa ja näin poispäin, mutta en tiedä syytä, enkä lähde sarvailemaan. Metalli nyt on ylipäätään ollut aina aika maskuliinista touhua, mutta kyllä se sanotaan black metalissa ehkä jollain tavalla se korostuu, että mimmit roikkuu siellä omalla tavallaan siellä särmien ulkopuolella. Ja ei voi ehkä keskity sitten näihin bänditouhuihin tai distrotouhuihin. Et poikkeus vahvistaa säännön totta kai. Et kyllä yksilötapauksia niitä mimmejäkin tuolta löytyy, mutta sanotaan käytännössä tämä dominoiva touhu on aina niitä äijän puolesta. Et se on helppo sanoa, että ei ole olemassa semmoista brutaalia black metallia tyyliä Australia black metal tai Jenkki, joku Havohei-osasto, niin ei sille vaan ole olemassa naisfaniryhmää. Että siitä on olemassa tämmöinen melodinen, poppiin päin hintahtava black metalli, mikä vetoaa myös naisiin. Tai että se ollaan kynsilakassa olevia jätkiä, niin se aina vetoaa naisiin, mutta se on mun mielestä yksiselitteinen asia, että black metal on ytimessään miesten musiikkia ja se ei ole mikään tasa-arvokysymys, eikä mikään tämmöinen, että naisilla on oikeus johonkin, vaan se on miesten musiikkia ja piste.